Huomenta kaikille. Minä olen siis hallitussihteeri Erika Melkas ja toimin tässä YVA-lainsäädännön valmistelun työryhmän sihteeristössä. Ja ihan tämmöinen katsaus näihin keskeisiin ehdotuksiin, joita ollaan valmisteltu. Ensimmäisenä nostaisin esille tämän ennakkoneuvottelun. Sen taustahan tässä esityksessä nyt on täällä Lauri Tarastin ympäristömenettelyjen sujuvoittamista käsitelleen työryhmän raportissa ja suosituksissa. Ja sinänsähän tämä ennakkoneuvottelu on sellainen monissa hanketyypeissä jo niin kuin vallitsevaa käytäntöä, ja silloin jos näin on, niin tietysti nämä meidän säädösehdotukset ei välttämättä kauheasti mitään uutta toisi. Mutta nyt tästä on kuitenkin katsottu hyväksi valmistella ihan säännökset. Ja ajatus tässä taustalla on se, että tällä ennakkoneuvotulla voitaisiin ikään kuin edistää tätä menettelyjen kokonaisuuden hallintaa sillä tavalla, että edistetään vuorovaikutteisuutta ja sitä, niin kuin, että me saadaan tieto paremmin kiertämään, jolloin voidaan ennakoida mahdollisia hidasteita ja sudenkuoppia, joita menettelyssä voi tulla, ennakoida tiedon tarpeita, varmistaa se, että tieto kulkee viranomaisilta toimijoille ja päinvastoin ja toimijoilta toisilleen, niin ja samalla asiakirjojen laatu sitten paranisi. Ja ideana on se, että tämä neuvottelu käytäisiin siis yhteysviranomaisen hankkeesta vastaavan ja sit muiden keskeisten viranomaisten kesken. Ja aloiteoikeus tämän neuvottelun käynnistämiseksi olisi kenellä hyvänsä näistä kolmesta tahosta. Mutta yhteisviranomainen on se taho, joka sen varsinaisesti sitten järjestäisi. Ja jos menettelyjen sujuvoittamista ajatellaan, niin tietyllä tapaa tämähän lisää kyllä pykälien määrää sikäli, että me joudutaan säätämään uusia pykäliä tai uusia momentteja pykäliin tämän johdosta, mutta että se sujuvoittaminen tulee sen kautta, että me saadaan tieto paremmin kiertämään, ja sen kautta voidaan esimerkiksi pohtia mahdollisuuksia erilaisten selvitysten yhdistämiseen ja yhteensovittamiseen, ja sen kautta ikään kuin, pienentää näitä toiminnanharjoittajille aiheutuvia kustannuksia ja toisaalta varmistaa se, että oikea tieto on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Arvioinnin huomioon ottaminen lupamenettelyssä ja luvassa on sellainen teema, joka on aika keskeisenä läsnä tässä YVA-direktiivissä. Eli tämän kohdan tausta on nyt nimenomaan siellä direktiivissä. Direktiivissä on aika yksityiskohtaiset säännökset todellakin siitä, että kuinka arviointimenettelyn tulokset viedään lupaan, kuinka ne otetaan huomioon luvassa ja kuinka sen pitää näkyä sitten siinä lopputuloksessa. Ja tämän johdosta on suunniteltu nyt kokonaan uutta lukua tästä arvioinnin huomioon ottamisesta lupamenettelyssä ja luvassa otettavaksi lakiin siinä, missä aikaisemmassa tai nykyisessä laissa on yksi pykälä, eli se 13 pykälä. Ja vastaavasti se sitten heijastuu lupalakeihin tämmöisenä täydentävinä säännöksinä. Ja sen keskeinen juttu tässä huomioon ottamisessa lupamenettelyssä ja luvassa on tämä perusteltu päätelmä, jonka tämä uusi direktiivi nyt on lanseerannut. Ja se perusteltu päätelmä tarkoittaa nyt tätä niin kuin arviointimenettelyn tulosten ikään kuin olennaista sisältöä ja sitä niin kuin yhteisviranomaisen tulkintaa siitä, mikä on ikään kuin keskeistä niissä tuloksissa. Ja sen perustelun päätelmän pitäisi sitten tulla näkyviin lupaan. Eli tämä lisää samalla vuorovaikutteisuutta siinä mielessä, että lupaa pystytään arvioimaan ehkä paremmin sen kannalta, kuinka YVA-menettely on siinä luvassa pystytty ottamaan huomioon ja mitkä sen kyseisen hankkeen ympäristövaikutukset ovat. Ja tässä nyt sitten semmoinen vähän laajempi kokonaisuus, jonka tausta on hallitusohjelmassa, toki direktiivissäkin siinä mielessä, että direktiivi
kyllä niin kuin kannustaa poistamaan päällekkäisyyksiä, mutta niin tästä on hallitusohjelmassa tosiaan nimenomainen maininta. Taustatyötä on tehty jo jonkin aikaa ja on hahmoteltu erilaisia vaihtoehtoja siihen, että kuinka YVA ja hanketta koskeva kaava voitaisiin yhdistää menettelyjen tasolla. Ja semmoinen 7 vaihtoehdon valintajoukko on typistynyt 2 vaihtoehtoon, ja jotka kulkee numeroilla 5 ja 7. Ja näistä tämä 7 vaihtoehto on tämmöinen vähän kevyemmän yhteensovittamisen tai yhdistämisen tie, jota koskeva pykäläluonnos on tuossa diassa. Eli näiden ympäristövaikutusten arviointimenettelyyn ja hankkeen toteuttamiseksi laadittavan kaavan ollessa samanaikaisesti vireillä, niin ellei ole perustetta olla sovittamatta yhteen, niin sovitetaan yhteen. Ja yhteisviranomainen ja kaavoitukset vastaava viranomainen sopisi tästä kuultuaan hankkeesta vastaavaa. Ja tässä menettelyssä sitten tässä vaihtoehdossa kuulemiset yhdistettäisiin sekä ohjelmavaiheessa että selostusvaiheessa ja kaavoitusmenettelyn vastaavissa vaiheissa. Ja maankäyttö- ja rakennuslain puolelle tuli sitten vastaavat muutokset. Tämä vaihtoehto 5 sitten olisi huomattavasti pidemmälle vietyä integrointia, jossa YVA-menettely ikään kuin menisi kaavamenettelyn sisään. YVA-lain puolelle tulevia muutoksia käsittelen tässä, mutta Jaana Junnila tosiaan kertoo sitten maankäyttö- ja rakennuslain puolelle menevistä muutoksista, tai joita on suunniteltu sinne. Ja YVA-lakiin ensinnäkin tulisi arvioinnin ajankohtaa koskeva säännös, jossa arvioinnin ajankohtaa koskevaan säännökseen maininta tästä maankäyttö- ja rakennuslain mukaisesta menettelystä. Eli jouduttaisiin tekemään valinta joko YVA-lain mukaisen menettelyn ja sitten tämän MRL:n mukaisen menettelyn välillä. Ja vastaavalla tavalla kuin muutenkin, niin arviointi olisi suoritettava viimeistään ennen päätöksentekoa. Ja ennakkoneuvottelu on sitten toinen tämmöinen tämän kannalta olennainen asia. Eli tämä olisi yksi tämmöinen ennakkoneuvottelun soveltamistilanne, sit tämä, jos tähän vaihtoehtoon päädytään. Ja tässä nyt sitten tähän ennakkoneuvottelua koskevaan pykälään tulisi 2 momentti koskien juuri tätä niin sanottua yhteismenettelyä. Eli kun arviointimenettelyn kohteena oleva hanke edellyttää myös hankekohtaista kaavaa, ennakkoneuvottelussa voidaan sopia siitä, tehdäänkö ympäristövaikutusten arviointi tämän luvun mukaisesti vai maankäyttö- ja rakennuslain mukaisessa yhteismenettelyssä. Ja tässä se on tosiaan sopimuksen varainen asia, eli jos sopimukseen ei päästä, niin silloin ikään kuin nämä raiteet pysyvät toisistaan erillään. Ja nyt ihan siis tähän näihin kaava YVA yhdistämisvaihtoehtoihin niin korostaisin, että valintaa ei ole tehty tai niin kuin mitään lopullisia ratkaisuja siitä, että minkälaiseksi tämä rakenne tässä asiassa muodostuu. Eli tämä on yksi sellainen teema, josta varmaan olisi hyödyllistä käydä keskustelua tässäkin yhteydessä. Tässä oli kaikki, mitä minulla oli tällä erää. Kiitän ja palaamme asian keskustelussa.